Moro! Se on Mehtälän Jarkko Haapajärveltä. Suomen vahvin mies 2023. Maailmalla myös Suomea edustettu monissa voimamieskilpailuissa, muun muassa joukkueen MM-kisoissa tänä vuonna ja Skotlannissa MM-kisoissa tuli hopeitakin tuossa viime kuussa kaulaa. Tänään me sitten testataan tosiaan Hakkipilve 38 Pro Klapi-konetta, joka on tosi suosittu ammattilaisten keskuudessa, mutta käyttäminen pitäisi onnistua ihan tavalliselta isännältäkin. Ja tänään me vähän sitä otetaan selvääkin, että itse en ole koskaan tämmösiä käyttänyt ja nähdään miten sitä ajetaan. Tässä tosiaan nimensäkin mukaisesti 38 senttiä paksu tavara menee läpi ja 10 tonnin halkaisuvoimalla varustettu kone, eli voimaa löytyy ja automaattinen ketjukiristi ja puhistava poistokuleti on meillä tässä, eli niinku todella laadukas kampe ja pitäisi olla ihan simppeli perus isännänkin käyttää, mutta tänään me lähdetään sitä oikeastaan ottaa selvää, että miten se onnistuu tämmöiseltä, joka ei ole koskaan käyttänyt. Olisiko se järkevämpi kuitenkin? Sitten vaan työnnetään ton. Joo. Hyvä.
tukkeapöytä helpottaa hommaa vielä, että vaikka Suomen vahvin mies, niin kyllä niitä tukkeja on tuohon tympeen käsin nostettu. Testi tehty ja kyllähän se oli helppoa ja sanoisinkin jopa tosi mukavaa, että ei ole kyllä klapin tekeminen Jarkolle koskaan ollut näin mukavaa mitä se nyt oli, että kyllä pystyy niinku lämpimästi suosittelemaan kaikille ja käyttäminen on helppoa ja tosiaan mukavaa ja kyllä siinä heittomotti tuli aika nopeasti klapia, että ei siinä niinku kauaa nokkattu hissu ja eikä siinä edes hiki tullut, että kyllä kirveellä olisi muutama ruokatauko pitänyt meikäläisen tohon pitää.